Vanajalla on aina tehty taidetta, mutta ensimmäinen kerta on, kun tanssitaan. Toive tästä tanssiprojektista tulikin vangeilta itseltä. Kun me tanssitaan, me ollaan ennen kaikkea taiteilijoita, ei vankeja. Jokainen pääsee toteuttamaan itseään ja purkamaan niitä syvimpiä tuntoja taiteen avulla. Me halutaan ottaa yhteiskunnallisesti kantaa sen asian puolesta, että taide on ihmisoikeus. Se kuuluu kaikille.